tässä se nyt on. Osa 2 tähän ja tulee osa 3 ja 6. Mutta nyt tuli niin paljon kommenttia, ihmettelyä tästä, että mennään nyt vähän läpi niitä. Otetaan ensinnäkin se, että kauanko siitä on tunteina, kun tämä on tehty, se niin sanottu remontti. Omistaja sanoi, että hän arvioi 5 ja 10 tunnin väliin, että maksimi 10 tuntia. Niin mä melkein söisin hatullisen paskaa, jos 10 tunnissa menee männärengas tämmöiseen kuntoon. Jotain ihmeellistä on kyllä pitänyt tapahtua, että näin käy. Öljy on sitä oikeeta DX100, mitä pitää olla. Boksit on katsottu, suuttimet on katsottu, kaikkea on katsottu ja tutkittu ja siis tämä vika tuli niin kuin siis todella nopeasti. Ja oirehan oli se, että se lähti huonosti käymään, kun se lämpesi, niin sitten se toimi jotenkin ja loppujen lopuksi se ei sitten enää toiminut oikein mitenkään, kun se ei oikein tahtonut lähteä käymään. Ja no tämähän nyt sotkee ihan koko koneen, koska se on näin. Ja sitten mitä siellä oli, en edes muista niitä kaikkia kommentteja, kysymyksiä, että onko meltoa, rautaa, männänrengas, ei oo, ihan kovaa on. Ja onko männänrenkaan urassa paskaa, joo, no vähän karstaa nyt tolla kohtaa, mistä se on kulunut tommoseksi toi rengas, niin siinä kohtaa on vähän. Ja sitten tietysti tuossa katkon kohdalla voidaan siitä katsoa. En ole tälle tehnyt nyt mitään tälle männälle. Otetaan tästä lähikuva, niin tuolla on nokipiitti tuolla. Mäntä on muuten, joo, tämmöiset pienet jäljet täällä männässä, johtuen tästä. Toki näitä on, ihan kun muistelen noita kisahommia, niin ne oli täynnä tämmöisiä jälkiä, pytyt oli lämpöleikkausjälkiä, niin tuolla on pikkusen kakkaa tuolla. Mutta kun se on vähän eri paikassa taas, kun kun se on niinku väärällä puolen. Ja toi toinen rengas ei ole mennyt läheskään semmoiseksi kuin tämä. Ja sitten mitähän siellä nyt niitä kaikkia oli, että onko se soikea. Täällä on nyt se rengas tästä ykkösestä täällä. Rako en ole mitannut, mutta siis näyttäisi olevan aika hyvä. Eli sylinteri ei ole mitenkään ihmeellisen muotoinen verrattuna muihin. En ole nyt ottanut mittaa, kaivannut tuolta ja ruvennut mittaan niitä vielä. Äkkiä vaan pistin nyt kameran siihen ja teidän kanssa näin yhteen suuntaan keskustelen, taikka siis periaatteessa kahteen suuntaan, mutta kumminkin. Ja ihmettelen tässä vaan nyt tätä koko juttua, että mitenkä tämä niin kuin ylipäänsä on edes mahdollista. Ja otetaan toi, hitto mä en tiedä, saadaanko me sen nyt näkyy. Mä otan teittiä vähän lähemmäksi vielä sieltä. Koitetaan. Noin. Tarkenna, please. Mennään oikein tonne noin. Toho. Sinne, kiitos. Noin. Siellä näkyy nyt se ylemmän pytyn männärengas, mikä on normaalin kokoinen. Ihan normaalin näköinen. Mäntä on ihan semmonen kuin kuuluukin, ei mitään kummallista. Niin laitetaan tää siihen samalla lailla, että toi katko näkyy nyt siinä. Hidetään valoa vielä noin. Niin tämä siihen kaveriksi. Se on nyt nurin päin toi rengas. No voidaan se nyt kääntää vielä oikein päin. Ei kun se oli ihan oikein päin siihen. Noin. Kattoin väärin. Väistin muuri. Pikku hetki. Painetaan se tuolla männällä vaikka sinne ihan suoraan. Noin. Noin. Ja laitetaan tämä huonompi rengas sinne. Niin näette tämän asian nyt sitten oikein. Tämä on tänne tämmönen.
Siis tämä on niin väliä kuin voi olla. Ja toi rako on niin kuin, pistetään noin yläpuolet suurin piirtein nyt tasoin, niin siinä näkyy ero. Se on aivan järkyttävä. Tässä on se toinen rengas, niin tää on kulunut taas vähän toisella lailla, mutta tää ei ole ihan niin kauhea kuin tämä ylempi. Tämä on siis alempi rengas nyt tästä kakkosesta. Tämäkin menee tänne tällain. Ja sitten tässä on vielä semmonen näissä renkaissa, kun katsotte ton kärjen. Otetaan toi toinen pois tuolta, niin varmaan näkyy paremmin. Tai pistäisit valon sinne taakse, niin ehkä. Joo. Otetaan se ihan toho. Niin tämä. Tämä on tämmönen. Että semmosia renkaita. Ja kun nyt mitä olen tässä nyt ähkinyt ja pähkinyt ja tutkinut ja kurkkinut, niin minä en tästä nyt löydä varsinaisesti mitään sellaista, mikä tämän selittäisi tämän asian. Kattokaa nyt, kun täällä on kaikki mullin malli. Noin. Mulla oli tässä tämmönen hieno valo, että näette jotain. Tarkistin vain, että se vielä kuvaa se laitos. Mä en vaan nyt itse keksi, että mikä tän on voinut tehdä. Ei ole nakuttanut. On siellä muutamalle vastannutkin. Pieni joku käynnistä kuuluu totta kai, kun se on tämmönen yksi pytty, niin sehän kuulostaa ihan kummalliselta. Ja mäntä voi pitää siellä ääntä, toi rengas voi nakuttaa siellä. Taikka pitää ääntä, ei varsinaisesti nakuta, mutta siis koneessa ei ole mitään sellaisia oireita ollut. Tosiaan vain huono käyntiin lähtö, huono tyhjäkäynti. Ja niin kuin sanoin, öljyt on ollut se mitä pitää ja öljyä se on saanut. Sen näki heti kun tän aukasi, että on saanut öljyä. Eetekkihän roiskii tonne kampikammion puolelle ne öljynsä. Sitä ei tule tänne männän päälle muuta kuin siis öljysumuna, mitä ilman kautta tulee. Polttoaine suihkutetaan suoraan männän päälle, kun aukot menee kiinni, niin sitten suhautetaan bensa suoraan siihen poltettavaksi. Siitä sitten johtuu taas se, että sitä bensaa ei kulu niin kuin kaksitahdissa, kun sitä ei puhalleta puolta pihalle läpi koneen. Mutta tämä oli nyt vaan tämmönen niin kuin täydennys siihen edelliseen ja nyt niihin kysymyksiin ehkä jotain vastauksia. En ulkoa nyt muista kaikkia, mitä siellä kyseltiin ja kommentoitiin ja ihmeteltiin. Niin kuin minäkin ihmettelen. Mä en nyt vaan niin kuin tämä niin kuin, kun mä katselen tätä rengasta, niin tämä niin kuin vaikuttaisi, että tämä olisi lähtöjä niin kuin tämä alkuperäinenkin. Tässä on nämä viisteet kaikki muuten mitat niin kuin täsmäis. Että niin kuin joo. Mutta kun tämä on kulunut niin kuin, kun mä tässä nyt yhrään tämän kanssa, niin mä pistän ton sisäpuolen kohdalleen suurin piirtein, niin tää näyttää siltä, että tää ulkopuoli, mitenkä tää niinku, en minä tiedä, en mä edes spekuloi edes enää mitään tämän kanssa. Tämä nyt on vaan tämmönen. Ei tietä. Ongelma on siinä, mutta selitystä emme sille varmaan saa ikinä. Että jos 10 tunnissa oikeasti kuluu männänrengas tämmöiseksi, niin kyllä on sitten sellainen ihme, että se on sitten jo ihme. Montakos niitä ihmeitä oli, niin onko tää nyt sitten 8? Tää on nyt se 8 ihme.
voidaan kirjoittaa ne ihmeekin uusiksi. Nyt se löytyy. Yksi ihme lisää maailmaan. Kulunut männänrengas. Joo, mutta ei siitä sen enempää. Katsotaan sitten, kun saadaan se nyt siihen malliin, että lyödään se nippuun, niin tehdään, mä pistän nämä johonkin kehykseen. Nämä 2 esinettä. Ja sitten nämä arvotaan kanavan tilaajien kesken. Tehdään sellainen taulu näistä. No se 8 ihme. Tehdään sillä. Ilmoitan, kun saa osallistua arvontaan. Se olikin hyvä idea. Kaikkia sitä ihminenkin keksii. No, mutta ei se mitään. Pohditaan tätä ja kommentoikaa. Minä en aina kaikkiin kauheasti vastaile, kun minä jaksan. Ei mä oon laiska. Oikeasti. Mutta kommentoida saa. Ja arvuutelkaa siellä ja miettikää. Ehkä joku keksii tähän sen, että mikä se on ollut se vika. Miksi se on noin mennyt, mutta jännä juttu. Palataan asiaan varmaan ehkä, en tiedä mikä tuleeko tää vai tuleeko se yksi toinen video, mutta vesilläkin käydään taas. Moro!